Eli mun nimi on Tuomas Murdo ja ikä on kertynyt 29 vuotta. Kamppailulajien pariin mä eksyin vuonna 1999 Helsingin jujutsuklubilla. Siellä tuli aloitettua Hokutorio Jujutsu. Ja sen kautta niin siellä aloitettiin semmoista niin sanottua hoparyhmää ja se innosti sitten mukaansa. Se oli sitä alkukantaista brassijutsua, mitä siellä reenattiin. Siinä oli pikkasen sampomausteita ja semmoista sekasotkua se oli ne ensimmäiset vuodet. Jonkun verran tuli silloin jo vapaaottelu reenattua. Se kuului tavallaan niin kuin osana sitä lajia. Ja tässä vuosien mittaan niin se on oikeastaan ollut se päätavoite mulla silloin aikana, niin kun mä ryhdyin kilpailemaan. Ja mä lukenut oikeastaan siihen kategoriaan näitä vanhoja kuppeja, jotka ei osaa lopettaa silloin, kun pitäisi. Että 3 vuotta tässä on tullut pidettyä ottelutaukoa ja nyt ikään kuin kohtalo-oikusta niin tuli lähdettyä tähän cage-iltaan, mitä on itse järkkäämässä toi Tulirinnan Janne, niin hän oli tänään yksi M1 Challenge-velvoitteidensa vuoksi, niin ei ottele nyt tässä tulevassa illassa ja mä ajattelen asiaa hetken ja samassa painosarjassa ollaan, että ei kai siinä mitään, otetaan sitten Jaroslaviin vastaan matsi. No Jaroslavi, kun skautattiin, niin äärimmäisen huonosti oli kaverista mitään tietoa. Mä soittelin Tanskaa, siellä oli Carlotto Knudsen, yksi paikallinen promoottori. Ja häneltä kyselin vähän hänen poikansa otelusta vastaan. Mitä ilmeisimmin vahva kaveri ja kova lyöntinen. Se oli ainoa juttu, mitä oikeastaan alkuun tiedettiin siitä. Ja sitten mä sain yhdeltä ruotsalaiselta friendiltä, mä sain matsivideon, missä tää ruotsalainen kaveri Hamid Korassani niin otteli tätä Jaroslavia vastaan. Ja se kesti täydet 25 minuuttia, se oli ihan hyvä matsku meille. Ja siitä ilmenekin, että se osaa tehdä muutenkin kuin lyödä pelkkää takakättä, että se on ihan vapaaottelija. Mua selkeästi lyhyempi kaveri, luultavasti paljon vahvempi, bodatun näköinen jätkä. Ei mikään hurja teknisen oloinen, mutta sen kaiken niin kuin mitä puutteet siellä nyt saattaa ollakaan, niin se ainakin korvaa sillä hurjalla yrittämisellä, että kova taistelija silloin, että sillä on 30 matsia kertynyt tässä viimeisen 4-5 vuoden aikana. Tämä kokemusetu on sen puolella. Henkilökohtaisesti mä uskon mun omiin teknisiin kykyihin, niin mä uskon, että mä oon taitavampi kuin kaveri. Toivottavasti kaikilla osa-alueilla. Et jos ei kaikilla, niin yritetään sitten matsissa löytää se osa-alue, jolla mä oon taitavampi ja käyttää se hyväksi. No, siitä on nyt noin 5 viikkoa aikaa, kun mä sain tietää tai tein sen päätöksen aika spontaanisti, että mä aion lähteä ottelemaan. Ensimmäiset 4 viikkoa, niin se oli todella puuduttavaa. Siinä reenattiin oikeastaan ihan putkeen, vaan todella kovaa, todella paljon. Välillä oli tosi huonoja päiviä tietenkin, kun ei koko ajan voinut olla hyvässä terässä, kun rasitti itseänsä koko ajan tosi paljon, mutta viime viikolla sitten lopulta aloitettiin keventää selkeästi harjoittelua. Se meni tavallaan palautuessa se viikko ja nyt tämä viimeinen ottelua edeltävä viikko, niin tämä on oikeastaan ihan tämmöistä niinku huilia, fiilistelyä. Tuossa kun vedetään välineitä, niin ihan vaan haetaan semmoista fiilistä, että niinku ylipäänsä osutaan niihin pistareihin ja sparri on semmoista leikittelyä, kaveri tulee vähän niinku peliin mukaan ja antaa tehdä niitä vahvoja juttuja ja siinä rakennetaan semmoista fiilistä, että kyllä tämä homma hoituu. Fiiliksistä, niin tietenkin tämä viimeinen viikko, niin jännitys kasvaa nyt sitä mittaa, miten ottelu lähestyy. Mulla itselleni on aina otteleminen sujunut kaikkein parhaiten silloin, kun mulla on ollut hirveä kisarutiini alla. Eli silloin, kun mä joskus 2000-luvun alussa, niin mä ottelin kerran kuussa suurin piirtein niin kuin potkunyrkkeilys, nyrkkeilys muussa, niin silloin se sujuu tosi hyvin. Ja nyt tietenkin se suuri kysymys itteni kohdalla on vaan se, että miten tämä ottelutauko niin kuin vaikuttaa tähän näin, mutta Pitää toivoa ja uskoa siihen, että se aiempi kokemus, mikä on silloin aikanaan hankittu, niin se riittää. Tämä on nyt järjestyksessä 10. cage-ilta ja nämä on järjestää ollut mun mielestä tälle pohjois-eurooppalaisella tasolla mitattuna niin erittäin tasokkaita vapaaotteluiltoja. Meillä on hyvin harvoin meillä on niin kuin huonoja otteluita. Otteluparit on järjestään silleen hyvin mätsattuja, että siinä on
ottelut on sellaisia, että siinä saattaa kumpi tahansa niin kuin päätyä voittajaksi. Että ei se ole sillä tavalla voi etekäteen heittää otteluohjelmaa niin kuin raksiruutuun sen kohdalla, joka tietää, että tulee voittamaan, niin myös käy loppupeleissä, vaan siinä on oikeasti yllätysmahdollisuus jokaisessa matsissa, joissa on ehkä joku kaveri, jollain on pientä etua, mutta pääsääntöisesti uskon, että siellä tulee olemaan 10 tosi kovaa taistoa. Jarkko Lautamäki tietenkin pääottelussa Furdel de Vinttiin vastaan, niin se on illan main attraction ja sitä suosittelen tulee katsoa.